Lahden ympäristöneuvonnassa on esillä Elämäni ostoskori-näyttely. Näyttelyn tarkoituksena on näyttää meille, kuinka paljon me itse tuotamme hiilidioksidipäästöjä. Päästöt kerätään ostoskoriin erivärisinä palikoina. Mitä suurempi palikka, sitä suurempi päästö. Eri elämänalueelle on oman värinen palikkansa. Päästöjä syntyy sähkönkulutuksesta ja liikenteestä sekä myös lomailusta. Ruoan osuus päästöistä on yllättävän suuri. Kun kaikki palikat on saatu koriin, siirrytään kassalle. Kassajonossa on aina tunnelmaa. Ensin kassakoneeseen luetaan kaikille suomalaisille yhteinen päästöosuus, joka on 4000 kiloa. Siihen sisältyvät yhteiskunnan palvelut. Sitten koneeseen piipataan päästöjä palikka kerrallaan. Kun kaikki palikat on luettu, saadaan lopputulos. 13 728 kiloa. Sehän on aika lähellä suomalaisen keskivertopäästöjä. Kannattaa käydä tutustumassa.